Elä Anna, pyöri, pyöri, pyöri. Kädet ylös. Tommi niitä potkuja. Lisää potkuja, potkuja, potkuja. Älä anna levätä yhtään. Ja tatamilla 2 saatu päätökseen ottelusarjassa naiset plus 68 kiloa. Ja voittaja tuomariäänin 3-0, punainen kulma Annika Jurila Pietarsaari. Ja seuraavaksi tatamilla 2 käydään ottelusarjassa miehet alle 80 kiloa, eli tatamilla 2 ottelevat seuraavaksi punaisessa kulmassa Henrik Lampinen Vaasa ja sinisessä kulmassa Markku Ylönen Tammi. Kädet ylös, Tammi! Potkuja vaan! Puristuksen jäljiltä on väsynyt. Ja tatamilla 2 valmistautuu sen jälkeen Juho Nieminen Espoo, punainen kulma ja sininen kulma Philips Asplund Pietarsaari. Just hyvä!